No niin, tervetuloa taas Minecraftin pariin ja nyt olen täällä kaivoksessa seikkailemassa, vaikka onkin se Ender Dragon jo tapettu, mutta tulin tänne huikseni urpoilemaan ja siinä jos keletän. Tänne tulin urpoilemaan. Ouch. Ja. Katsotaanpas mitä tältä löytyy. Siellä on Creeper ja sitten. Onko tuo timantti? Timantia. Mennään alas. Entsatut tavarat on nytten paitsi... Ai! Sen kaveri ampui mua. Nyt loppu se. Vielä on muutama nuoli jäljellä sitä taistelusta. Missä se skeleton on? Taistelusta sitä Ender Dragonia vastaan. Ja nyt käytetään ne kuole sitä. Oi! No niin, sinne meni. Timantti. Ai siellä on Spavner, oi. Jes. Laistaan. Toivottavasti sieltä nyt tulee ketään. Invissä on tilaa. 1, 2. Eikö sinä ollut kuin 2? No, 2 timanttia, no. Sekin on parempi kuin ei mitään. Siis on nyt olen tämmönen 49 levelinen. Käytin parikymmentä leveliä ensaamiseen. Jaa. Joo. Mikäs pääs on Spider-Spam? Tuhmaa. Noin. Valaistaan. Mitä? Aika hyvin tippuvat laava heti kun pääsevät pois. On reilu peli. Reilu peli. Oi, satuloita. Kiva. Gunpowderiakin on. Tarvitaankohan me näitä nuovoja tuosta laittaa noin. No. Tää aika hyvin on kyllä tuo mennyt tuohon. Mutta joo, mennäänpäs eteenpäin. Kultaa, no sitä meillä on jo aivan liikaa. Se on kyllä aika turhaa. Turhaa ainetta. Siellä ei ole mitään erikoista. Mitäs täällä on? Mitäs täällä on? Ironia. Ja siellä on Spavneri. Oi, nyt löytyy kyllä näitä Spavnereita aika mukavasti. Aina on mukava löytyä, mikä Spavneri tämä on. Tämä on tuossa noin. Onko se skeleton? Taitaa olla skeleton. Joo, skeleton Spavneri on ja siellä on satula. Satuloita löytyy aika paljon nytten. Nytten löytyy niitä. Vaihdetaan vaikka noihin. Otetaan nuo talteen. Ja satula, no otetaan sitten nuo. Eipä me muuta tarvitekaan. Löytyy hyvin Spavner. Ei, siellä oli yksi. Odottamme se. Palaa. Hyvä. Jaa. Jatketaan seikkailua. Mitä täällä on? Ei ole mitään. Ironia. Sitä on tarpeeksi. No otetaan talteen. Noin. Mennään tänne. Täältä tulimme. Tutkitaan. Miekalla hutkitaan ja tutkitaan. Mennään vaikka takaisin. Jaha. Kulta. Minnes nyt mennään? Hui, minä olen tunne jo mennyt hypää. En hyppää. Mennään tänne. Ei mitään erikoista. Jaa. Ja sanokaa kommenteissa muuten, että jos haluatte, että mitä minä pelailisin, että teenkö sitten kun Minecraft taas päivittyy, niin että rupeanko pelaamaan uudessa mapissa tai niinku aloitanko uudestaan. Ja niin. Ja kommenttia laittakaa. Jaha, tarvitaan cobblestone, että tehdään silta tuonne. Hui. Tai no ei oo.
oikeastaan tarvita paljoa. Noin, päästiin. Hups. Oi, lapitsasulia. Se on kyllä niin arvokas, että uhu. No niin, mennäänpäs. Siinä on lisää lapitsasulia. Minnekäs nyt mennään? Ui, siellä on laava. Noin. Ja näin. Haraviinikos tämä on. Ei taida olla. Creeper! No terve. Ui, mene pois. Se oli lähellä. Se oli lähellä. Tai onneksi kerinyt räjähtää. Koalia. Tänne näin. Koalia löytyy nyt. Mennäänköhän tänne vaikka nytten. Ironia oli siellä, missä täällä ei oltaisi vielä käyty. Kun täältä tultiin jo, eli ei tänne mennä ainakaan. Mennään. Vaikka. Täällä ei maha olla mitään, vaan onko eikö? Koalia muuten pitäisi hommata. Tortsit loppu kesken. Kehitetään mushroomit tuosta pois ja otetaan sitten koalia, kun tulee vastaan. Siellä on koalia ja tässä on koalia. Ne vaan talteen siitä. Samalla saa hieman XP:tä. Ja. Siinä on paljon koalia. Tehokas hakku on, kun on entsattu. No, eiköhän nuo nyt riitä. Vähäksi aikaa. Ehkä mennäänpäs tänne. Ja sitten vaikka tänne. Ollaanko me täällä käyty. Ui, siellä on laava. Tänne vaan. Lapio ei sattunut tulemaan mukaan. Tuollakin voisi käydä. Joo, mennään sinne. Sinne vaan. Siltä. Tuonne. Siellä on pimeää. Luolassa on pimeää. Joo, tuossa. Täällä ei ole vielä käyty. Tuo tutkittiin äsken, vaan tätä ei ole tutkittu vielä. Nälkä tulee, syödään. Tehdään soituja hieman lisää. Tää vaikka tuon verran. Nyt on melkein yksitäkillinen niitä. Sinne en jaksa mennä. Noin. Sanne vaan. Mene. Noin. Ironia, koalia ja muuta. Iso paikka on ja laavaa on siellä. Missä on ökömöllejä. Siinä on kyllä aika mukava. Oi, siellä on hylätty kaivos, taitaa olla. Sinne pitää tehdä reitti. No, oikeastaan. Mikäs vaikka tämä on? Tuolla. En mene. Jatketaan. Minä halusin kiertää. Tästä. Vaikka. Oi, hyvä. Hyvä. Tuossa. No mitäs?